Mihin oot menossa? Verkkokauppakomiin. Ethan. Mitä sä siellä? Menen kattoo leluja. Etkö mene? Miks muka? Joululahjaksi. Ai mulle vai? Eikö sun mutsillis Urpo? Eihän oi, ite oot tarhapöllö. Haist! Haist ittee! Osta mulle suklaata. Eihän osta. Osta, please. Osta sä mulle leuavito tanko. Haluatko, että mä vedän sua leukaa? No en haluu. Mihin mä olikaan menossa? Verkkokauppakomiin. En ollut. Sale olit, mä tuun mukaan. Et tuu. Tuu, kun mä tuun koko ajan. Tällä viikolla Kilon jättikonvehti rasia 29,90. Nämä Lego City sekä Lego Friends jättipaketit 69,90 kappale. Verkkokauppa.com, todennäköisesti aina halvempi.